Terve, terve vaan taas kaikille. Mä tiedän, että Life is Strange 2 kolmosjakso on alkanut tulemaan nyt tällä kanavalla niin maanantaina. Et silloin tuli ensimmäinen osa siitä multa ulos. Ja varmaan moni odotti, että tänään tulisi toinen. Mutta koska SSO tuli päivitys, niin te saatte odottaa sitä, että se tulee ensi maanantaina sitten se. Toinen osa siitä Life is Strangeista. Mitä mieltä muuten te olette tässä nytten samalla kun matkaan kohti pintaa ja katsomaan uutta aluetta, niin mitä mieltä te olette tästä, että mulla tulee joka maanantai ja joka torstai videota? Että onko se teidän mielestä hyvä juttu vai huono juttu, että mulla tulee 2 kertaa viikossa videota? Omasta mielestä se on hyvä juttu, koska se tuo mun kanavalle säännöllisempää aikataulutusta silleen, että te voitte odottaa, että joka maanantai ja joka torstai tulee videota. Ja täällä näköjään mukaan nää taas vaihteeksi, mutta ei voi mitään. Ne lähtee kyllä pois. Et se niinku tuo semmoista säännöllisyyttä, että voitte odottaa aina, että joka maanantai ja joka torstai kello 7 aamulla tulee video julki. Ja sitten se on vaan yllätys, että mikä video sieltä tulee. Jos joku sarja menossa, niin sit sitä tulee. Jos on torstai, niin todennäköisyys siihen, että SSO-video tulee, on hyvin suuri. Koska keskiviikkoisin on aina päivitys ja silloin mä kerkeen kuvata sen, editoida sen yleensä ja laittaa sen torstaiksi julki. Että kirjoittakaa kommentteja tohon alas, että mitä mieltä olette siitä asiasta. Mutta nyt matkaamme tässä Tsukon kanssa juuri, niin tänne Dolly's Appin alueelle, jossa on muutoksia. Ja ne on hyvin selkeitä, koska tässä oli ennen ranta. Tää näyttää tosi coolilta ainakin. Nyt tossa pääsee näköjään ylös. Okei, mä en tiedä mitä suuntaa mä haluun. Ehkä mä kierrän ja menen sit tuolta takaisinpäin. Joo, silleen mä teen. Veikkaan, että tähän tulee semmonen trailit kanssa, niin kuin veikkaisin jossakin vaiheessa. Tää on ainakin tosi semmoista siistiä. Aa. Okei. Okay. Toi varmaan syttyy öisin. Tässä voi olla niinku nuotion ääressä. That's cool. Tää voi tanssia ja tämmöstä. Mut tää on kans tosi siistiä, että nää tekee enemmän tämmösen retkeilualueen näkösen niinku tästä paikasta. Että tää niinku, kun Fort Pinta on tosi turistipainotteinen niinku tässä pelissä, niin tää on mun mielestä tosi hienoa, että tästä niinku tulee nyt oikeesti tämmönen turistimainen mesta, että niinku on roskiksi ja on semmosia retkeilualueita, missä voi istuskella, ettei oo vaan piknikalueita. Ja täältä voi katsella myös sitten, että kun on champi, niin tästä voi hyvin katsoa sitten, että kun ihmiset lähtee tuolta juoksemaan tsemppiä, niin mitä tapahtuu. Ja tsemppialue nyt, kun tsemppi on selvästikin nyt niinku se reitti tavallaan vähän ainakin muuttunut, joten pitää sekin katsoa. Tossa on kanssa penkkejä, missä voi istua ja katsoa sitten joko maisemaa tai tsemppiä. Täällä on piknikalue, tuohon voi jättää hevosia näköjään. Joo, jatketaan tästä tuonne ylös. Tuosta pääsee vielä alas, joten pitää sekin tsekata sitten. Mutta. Tää on nyt tosi... Tässä oli ennen appi. Se oli jo tässä kohtaa. Nyt se on tosi paljon kauempana. Joo. Katsastetaan. Tää on nytten tosi paljon selkeämpi. Tää näköjään kuuluu tää musiikkia taas. Mut niinku tää on tosi paljon selkeämpi sillei... Mä vaan jään miettimään yhtä juttua. Tässä pitäisi olla hämähäkki tossa kohtaa. Jos niin kun ei ole tehnyt vielä sitä tehtävää, niin missäköhän kohtaa se on sitten täällä, nyt kun se muutti.
Sitä jäin miettimään, mutta siis tänne oli tosi vaikea. Tässä oli monta tehtävää, mitä piti täältä käydä hakemassa ja näin. Ja tänne oli tosi vaikea tulla, koska tämä oviaukko oli niin kapea. Mutta nytten kun sitä ovea ei ole tässä enää, niin se on paljon hienompi. Sitä mä mietin myös kans, että tässä oli hautakivi. Missäköhän ne haudat oli? Koska se hauta nimittäin, kun on yksi tehtävä, niin se hauta on tosi tärkeä siinä tehtävässä tänne. Mitä mietin, että missä se hautausmaa on. Onko se tämä? Se on joku muistokivi selvästikin. Mennään tästä pieni kipasu tänne alas. Tuossa on kaas joku muistokivi. Selvästikin. Ainakaan tässä kohtaa ei ole niinku yhtään niitä hautoja. Mikä on todella hämmentävää, koska niin. Ja tässä on paikka, mihin voi tietää hevoset. Se on kiva lisäys. Tää on tämmösiä vaikka sä et itse koskaan käyttäisi tota, mutta se on semmosia ulkoseikkapiirteitä, mitä mä arvostan tosi paljon. Koska ne tekee tästä niinku oikeanlaisen, niinku semmosen maailman. Että niinku realistisen maailman, se olisi sano. Joo, tästä pääsee takas tänne. Joo. Ei nää hautaa, ei. Tossakaan ei oo hautoi. Mut mä veikkaan, että ne haudat on niinku ns näitä. Mut, joo. Tässä on sitten tää kaivos. Kaivos sisältä ei varmaan ole muuttunut, mut ulkoa se näyttää nyt enemmältä justiinsa kaivokselta. Täällä on tämmösiä juurakkosysteemeitä. Kiertää sitä ensin ympärini. Sitketaan sit tonne alas. Tää on tosi kivan näköinen. Oikeesti tosi kivan näköinen. No niin, nyt mennään sitten käymään tuolla alhaalla. Katsotaan se ponirata-alue. Voisin itse asiassa tehdä sen poniradan ja katsoa, että kuinka paljon tämä muutos on vaikuttanut siihen. Oh, tässä on tämmönen kiva pikku silta. Tää on kiva lisäys. Mä tykkään tästä. Niin on ponikin tossa. Hello! Se tervehti meitä. Sitten täällä on... Tää on muuttunut avarammaksi. Tää alue. Ja veikkaan, että toikin alue on muuttunut avarammaksi. Täällä on enemmän nyt kivitystä. Tuo näyttää niin siltä, että mä pääsin tästä. Mä oon pakko kokeilla. I just have to. Up. Sit ehkä pääsis. Se on tosi lähellä. Se on paljon lähempänä kuin aikaisemmin. Mut okei. Tää näyttää hyvin paljon erilaisemmalta. Tässä pitäis mennä se radan alueelta, mutta tsekataan se seuraavaksi nyt, että miten se vaikutti, tämä muutos. Mä nyt oikasen tästä. Anteeksi, chulo. Au. Tuossa on infotaulat, mitkä ponit käy. Kyllä haluaisin kokeilla teidän ponirataa. Okei, tää on muuttunut tää. Tässä ei ole, tuossa on tommoset hienot kämäset jutut. Tää niinku oikeesti näyttää niitten itse rakentamalta. Koska totta kai jos ne tähän alueen muuttaa, niitten pitää ottaa huomioon jumpit ja niitten pitää ottaa huomioon tää arpoikilata. Joten mä testaan tämän. Tämä on hyvin vaikean näköinen, koska ne oli ennen semmoset selvät isot, että tästä et mene yli. Tossa voit ihan helposti hypätä vahingossa ylitte. Niin, se on tosi vaikeen näköinen nytten. Kattokaa nyt. Siis
tästä voisi ihan hyvin mennä ohi vahingossa. Jos se vähänkin bukaa peliä, sit se poni hyppää, niin silleen tökkäsee maahan ja pomppauttaa siitä. Niin, joo. Mut muuten tää näyttäisi toimivan edelleen, joten points on that. Hei hei poni. Voisinpa mäkin heiluttaa sulle, sä näytät kivalta. Mut joo, ja jatketaan tästä sitten tänne suuntaan. Meillä on vielä paljon asioita katsomatta, mitä on, mihin on tullut muutoksia. Joten, joo. Katsotaan nyt tämä alueeksi. Mä oon vähän tämmönen, että mä en osaa oikein päättää, mitä aluetta mä haluan katsostaa. Tää laituri näyttää tosi kivalta. Täällä on vene. Onks täällä veneellä jotain? Ei se, se on vaan vene. Ei mitään sen kummallisempaa. Sitten tässä on tämmönen pikkusaarinen. Tästä ei pääse hyppäämään tuonne toiselle puolelle sen verran. Pystyy näkemään. Siinä on vähän tullut noita kivitystä tuonne toiselle puolelle, mutta mä se näyttää siltä, että se ei olisi muuttunut tuolta toiselta puolelta. Mun mielestä sanoi, että ne muutti vaan tän Dolin Abbeyn alueen. Että luostarin alueen ainoastaan, että ne ei muuttanut mitään muuta. Mut tiedättekö te, mikä asia on lähtenyt nyt pois? Mistä mä olen hyvin sad. Meillä oli tapana hyppiä tästä kivelle ja sin kautta itsemme tonne. Ja nyt se kivi on lähtenyt pois. Kun ne teki tän maanmuutoksen. I'm sad. Tää on hieno näköinen alue, mut mä kaipaan sitä kiveä. Mutta eipä tää kai. Tää oli niinku. Tää on silleen hienomman näköinen. Mä vaan mietin sitten pelillisesti, että miten nämä seikat vaikuttaa joihinkin tehtäviin ja tämmöstä, mikä on mun mielestä niin kuin järkevä aihe miettiä. Mutta tota, seuraavaksi me mennään katsomaan sitten. Eikö me mennään tosta itse asiassa? Meidän pitää mennä viinitilalle, mutta me käydään tossa Silvergladen kylän kautta, koska hevosille on tullut uusia lisäosaa nimiin lisäosia. Elikkä siis sä pystyt tekemään nytten että nyt on tullut uusia nimivaihtoehtoja. Ja mä haluan tsekata, mitä kaikkia nimivaihtoehtoja siellä nyt on. Koska niin. Horse Market on näköjään auki. Jälleen. Älä jää puimurin alle, Tsuko. Se töyttää meille kuitenkin. Ei töytä nytkään. Oho. Oho. Eipäs tullut mitään varoituksia. Siitä hyppy. Apua. Äp, au, anteeks, anteeks. Mene. Ei. Sen takia täällä ei saisi juosta. Menen vaan pormestarin ylittäis silleen. Haha, joink. Mutta no niin, tässä on tää lähin paikka, missä voi, niin register new name. Mä en halua, sä voit katsostaa näitä nimiä, mut sun ei oo pakko niinku ostaa. Et tota, tsekataas mitä kaikki lisäjuttuja täällä on. Onks ne tullut taas tänne loppuun? Ei kun ne on järkäs. No perhana. Onko? Eipäs muuten näyttäis olevan. Ehkä. Ei kun onpas. Tää Violet on tää vaan tyhmästi välissä. Mutta ainakin Wish Witch Wall of Wonder on ainakin. Tuxedo. Itse asiassa onks ne nimet merkattu tänne sivuille? Mut joo, ei oo niinku niitä nimiä ei oo tota missään julki. Okei, okay, elikkä mitäs tietää nää? Joo, täällä on niinku kivankin kuulosia nimiä, että Tuxedo on aika kiva.
Sitten, että onks täällä niinku... Tuossa oli joku Bolt. Okei, täällä on niinku eri nimiä sitten täällä. Tai sitten tässä on vaan otettu toi. Loppupuolella on näköjään täällä Tuxedo esimerkiksi. Joten näin on molempiin puoliin on tullut uusia. Mut se on hyvä, että ne lisää näitä nimiä, koska mulla ainakin tulee ongelma aina välillä sille, että mä oon käyttänyt jo tämän osan niin monta kertaa. Me puhuttiin justiinsa, musta kenen kanssa me puhuttiin, Aivin kanssa mun mielestä, Frosteista, että. Mulla nimittäin niinku ainakin on siis yhtä, mä tykkään yhdestä niinku liitteestä niin paljon, että se on melkein mun jokaisella hevosella. Ja mä muistan, oliko se Diamond vai joku Dark. Taidaan olla joku Darkki taisi olla. Aika monella. Mut siis mulla on niinku kuitenkin semmosia nimiosia, jotka niinku on tosi monella ja sitten on silleen... Jaa, taas tämä liite täällä. Okei, elikkä Vinditilalla tosiaan niin toi hevostalli, missä on nämä myytävät hevoset, niin se on muuttunut. Okei. Tää on edelleen paikallaan, koska tästä alkaa tehtävä. Mut tää näyttää nyt enemmän tuolta New Hillcrestin myyntitallilta. Elikkä se tarkoittaisi sitä, että tänne tulee lisää hevosia. Mun mielestä ne sanoisit tää sivuillakin. Could it be that the new type of horse is arriving soon? Okei, se luki tuolla sivuillakin. Elikkä se saattaisi hyvinkin olla, että tänne tulee uudenlaisia hevosia. Mutta nämä tallit on kiva, että mä tykkäsin näistä jo niin kun tuolla New Hillcrestissä, koska tästä tää antaa lisämahdollisuuden niin kun uusille hevosille. Just se tehdään lisää niin kun tänne peliin ja näin poispäin. Mut tuolla on yksi tila, jossa olisi myyntimahdollisuus myöskin. Se on tuolla. Dysfarmi. Mut ei, SSO ei ole käyttänyt sitä mahdollisuutta, että ne laittaisi sinne jonkun, joka haluaisi, tekisi vaikka tehtävän, että joku haluaisi niin kun farmin perustaa ja sitten auttaisi sitä perustamaan sen. Nehän teki Southhoofissa sen, mutta se ei ole sama asia, koska... Niin. Dysfarmi on ollut täällä kauemmin kuin Southhoofi. Mutta kuitenkin... Siinä oli oikeastaan kaikki nämä uudet asiat tässä päivityksessä. Joten... Joo. Eipä tässä sitten kai sen kummempaa kuin että nähdään ensi videoiden parissa. Ja maanantaina tulee tosiaan uusi jakso Life is Strange 2. Kolmos episodea. Joten... Pysykäähän kuulolla. Joo. Ja eipä tässä sitten kai mitään muuta kuin, että nähdään tosiaan ensi videoiden parissa. Se oli sitten. Morjesta!